moi! Mä olis ihan kohta agrojoogaan, mutta mä ajattelin kertoa nopeasti, kun tää on tullut monta kertaa mun videoissa. Eli mä oon eronnut lestadiolaisuudesta. Ja mut kysytään tosi monesti, että miksi sä erosit? Ja toi on musta niinku tosi hauska kysymys, koska niinku oleellisempaa olisi kysyä, että miksi siihen kuulutaan. Sieltä tulee ehkä ne todelliset syyt, miksi siihen sit yhtäkkiä ei kuulutakaan. Mä oon ajatellut, että pohjimmainen ja viime käden syy kuulua lestadiolaisuuteen on pelko. Se on pelko. Se on se viime käden syy. Ja se pelko on se oppi siitä, että kaikki muut joutuu helvettiin, paitsi puolet lestadiolaisista. Miksi puolet? Niin sen takia, että lestadiolaisuuden sisällä käytetään sellaista niin kuin neitsyt-vertausta Raamatusta, että ne, jotka kuuluu Jumalan seurakuntaan, eli kulkee lestadiolaisuuden niin kuin sisällä lestadiolaisen nimellä, niin vain puolet niistä on niitä, joiden lamppu ei ole sammunut, eli niitä neitsyitä, jotka pääsee taivaaseen. Ja se puolet on silleen heitto, että se ei ole niinku ihan tasan 50%, mutta silleen, että kaikki muut joutuu helvettiin, paitsi 70 000 lestadiolaisuudesta noin puolet. Okei, toi oppi on se, minkä takia niinku, ihmiset ei voi lähteä siitä pois. Ja minkä takia mä ajattelen, että se pelko on keskeisempi syy, mitä se toivo. Eli se toivo on se, että sä pääset taivaaseen. Niin mulla itsellä se taivas on ollut aina niinku ihan hirveän kuulosta. Sitä on aina sanottu seuroissa, että joo, sillä on rauhaa ja iloa ja veisataan virsiä. Niin musta on kuulostanut niinku ihan kauhealta, että en mä niinku mene halua sinne. Ja mä olin silleen, että no onneksi tää elämä on, koska mä niinku mene halua sinne. Mutta en mä halua sinne helvettiinkään. Niin ehkä mä nyt sit on uskovainen, vaikka se taivas varmaan ihan hirveetä. Ja sit kun se oli silleen, että se kestää niinku ikuisesti, niin sit ikuisesti on sitä rauhaa ja iloa. Se ilo on ihan ok, mutta se rauha. Siis mulla ei ole mitään kauheampaa mielikuvaa kuin rauha. Ihan kauheeta ihan oikeasti. Sillä, että sut pakotetaan istua jossain rauhassa. Ihan hirveetä. Okei, syy kuulua lestadiolaisuuteen pelko. Kaikilla on omat juttunsa. Ja se pelko ei ole niin kuin koko ajan aktiivisesti tunteena sulla, mutta se pelko estää sua lähtemästä. Siinä yhteisössä on myös monia hyviä puolia, ja ne hyvät puolet, mitä kauemmin sä kuulut siihen, sen syvemmin sä juurrut Jumalan valtakuntaan, joka on sieltä niin kuin yhteisön sisältä, niin kuin, yhteisön sisäistä terminologiaa. Ja sillä tarkoitetaan sitä, että sä niin kuin sosiaalistut sen yhteisön erilaisiin niin kuin käytänteisiin. Ja sit kun sä oot sosiaalistunut ja sulla on jotain 95% sun niin kuin läheisistä kuuluu siihen yhteisöön, niin sulla on aika iso pelko jälleen kerran sosiaalisistakin syistä lähteä, koska sit sä niinku 95% sun läheisistä niinku, sä et tiedä miten suhtautuu välttämättä, ja sit joudut tuottamaan pettymyksen tosi monille sun läheisille, ja ne niinku itkee sitä juttua, ne valvoo öitä pari viikkoa sen jutun takia kokemusta. Ja sitten siinä käy myös silleen, että sä alat tuntea turvaa niistä sun läheisistä. Totta kai niin ihminen kokee toisesta ihmisestä turvaa. Mutta sitten kun ne, kenestä koet turvaa, kuuluu siihen yhteisöön, niin se on myös tietyllä tapaa sellainen, että se poissulkee sen kaiken muun maailman. Että sä et saa ikinä tavallaan tietää, että se juttu on kusetusta. Okei, totta kai sä niin pystyt päättelemään sun niin aivoillasi, että oikeasti miten tämmöinen juttu voi niin pitää paikkansa. Mutta sä saat aina sen turvan tunteen sieltä, kun sä meet sit niiden ihmisten kanssa ja ne on silleen, ei kun oikeesti luotat vaan siihen ja muistaakseni miten kivaa meillä oli siellä ja sielläkin seuroissa ja oikeesti se fiilis, kun te laulatte siikkareita, se on ihana. Se on tosi niinku yhteisöllinen, suvereissa laulat muiden uskovaisten, eli uskovaisten, se on sisäisterminologia taas, kaikki muut on epäuskoisia, muiden lestadiolaisten kanssa siikkareita, niin se yhteisöllisyyden kokemus on ihan uskomaton. Ja sut aivopestään kuvittelemaan, että se yhteisöllisyyden kokemus johtuu pyhästä hengestä. Se johtuu siitä, että siinä teidän yhteisössä on pyhä henki. Ja sä et koe kehenkään muuhun sitä, koska niillä ei ole pyhä henkeä. Tuolla sä perustelet sen itsellesi, että okei, kyllä tämän uskon täytyy olla totta. Okei. Sitten, jos sä joskus jollain ihmeen kaupalla päädyit johonkin toiseen yhteisöön, vaikka se on rajoitettu kaikin tavoin esimerkiksi tämän juurruttamisen myötä, niin sä yhtäkkiä saat havahtua, että mitä? Mähän koen yhteisöllisyyttä itse asiassa muidenkin ihmisten kanssa. Miten tämä on mahdollista? Näillä ei pitäisi nyt olla sitä pyhää henkeä. Okei, tuolta kokemukselta voi myös niinku estyä sen takia, koska sieltä yhteisön niinku sisältä syötetään, että maailma on paha ja varokaa maailmaa. Ja maailma on kaikki sen uskon yhteisön ulkopuolinen opetus, ihmiset, tapahtumat.
Ja siinä käyttää sellaista niinku niinku osasta sielunvihollisen niinku mallia, että se on niinku maailma ja sielunvihollinen ja oma liha. Ja kaikki, mitkä liittyy näihin 3 kategoriaan, niin se on niinku pahaa. Ja noilla saadaan niinku ihminen tavallaan estymään siltä tunnekokemukselta, että hei, mulla on itse asiassa yhteys näihin mun harrastuskavereihin, meillä on sellainen yhteisöllinen fiilis ja kokemus. Vaan sä koet kokea, että ei hitse, noi on pahoja, ja sit me ollaan niitä hyviä. Tai siis se hyvä ei ole ihmisestä itsestään lähtevää. Tässä on sama kuin kristinuskon perinteessä muutenkin, että Martin Luther on sanonut, että ihmisestä ei ole mitään hyvää. Tämä on tosi negatiivinen lähtökohta niin kuin ihmiseen, jos miettii vaikka silleen itsetunnon näkökulmasta. Mutta tämä sama juttu on kristinuskossa ja lestadiolaisuudessa myöskin, että ihmisessä ei ole mitään hyvää. Kaikki hyvän Jumalasta. Ihminen on läpensä paha. Niin ei ajatella, että ne lestadiolaisuudet olisi niin itsessään hyviä, mutta ajatella, että se pyhä henki on niin kuin puhdistanut ne, mulla on puhdistettu ja noi on pahoja. Niin toi on tietenkin, tuommoinen maailmankuva, sehän niinku, ja ihmiskäsitys, totta kai se estää sua kokemasta hyvää, ja niinku muut hyvinä, ja sellaista yhteisöllisyyttä kokemasta. Ja totta kai sä myös varot niitä, kun sulle kokeen sanotaan, että hei varo, niin sit ujuttaa sulle, että sielunvihollinen tulee, niinku, se tulee käärmeen muodossa, se tulee hyvän muodossa, se on niinku susilampaa vaatteissa, se tulee ovelasti sieltä, missä sä et arvaa, niin se joudut kokea varoillas. Tuo on niinku ihan järkyttävää. Se on ihan hirveetä. Tuo vaikuttaa niin ihmisen siihen sosiaaliseen niin kanssakäymiseen, ja tuolla poissuljetaan niin kaikki tietolähteet, ja sun mieli niin suljetaan. Myös ammattilaisilta, myös lainsäädännöltä, myös niin kuin, esimerkiksi työskentelyterapeutin kanssa voi olla tosi haastavaa, koska sä joudut kokeen muistamaan sen, että ai niin, se on muuten sielunvihollisen valtaava. Se voi niin kuin tuoda mulle jotain pahaa. Sä et voi niin kuin luottaa välttämättä. Okei. Tuosta näkökulmasta, jos miettii, että miksi lähtee, niin miksi jää? Mulla tapahtui silleen, että kun mä sitä ei minä uskaltaa alkaa pohtimaan, että minkä takia tämä juttu ei välttämättä ole totta. Mä oon vuosia, mä oon ehkä yli 10 vuotta jo tiedostanut ne ristiriidat. Mä olen itse asiassa ala-asteella miettimään niitä ristiriitoja, mutta mä olin vielä niin inessä siinä uskossa, että mä en päässyt mitenkään pystynyt. Se oli ehkä se, että mä pelkäsin niin paljon, että mä en pystynyt. Mutta mä aloin ala-asteella ihmettelemään niitä ristiriitoja, ja varsinkin sen opin ristiriitaa. Ja sit, yläasteella kanssa, ja sitten mä menin opistoon, ja siellä aivopestiin mut. Ja opisto on silleen paha, se on lestadiolaisten sellainen sisäoppilaitos, jossa tuetaan henkilökohtaista uskoa, uskon sisäinen termistö, eli siis pidetään yllä lestadiolaisten tieto-oppia ja sitä elämää. Ja siellä mä sain tosi hyviä muistoja, mä sain tosi hyviä kavereita ja mä sain niin hyviä kokemuksia, että toi positiivinen myös ylläpitää sulla sitä tuhoavaa tieto-oppia ja järjestelmää. Sä et pysty päästään irti siitä tuhoavasta, koska siihen samaan liittyy niin paljon hyvää. Ja sitten omien lasten takia mä aloin kokea ihan jäätävää vastuuta. Esimerkiksi mä oon pelännyt lapsena helvettiä ja mä oon valvonut lapsen näkökulmasta puoli yötä sen takia, että puolikkaita öitä sen takia, että mä pelkään sitä helvettiä. Ja sitten koska se opetus on ristiriidasta, esimerkiksi mulla on lapsena särähtänyt korvaan sellainen, että pitää olla uskovainen ja synnit anteeksi, että pääsee taivaaseen. Niin se synnit anteeksi nosti mulle sellaisen, että eihän mulla ole joka ikinen synti anteeksi, koska en mä muistanut jokaista pyytää anteeksi, eli se ripittäytyä silleen, uskon sisällä sanotaan, että nimelliset synnit, eli pyytää anteeksi kaikki juttuja, mitä mä oon tehnyt, ja nyt mä oon ehkä unohtanut ne jutut, mä en voi enää pyytää niitä anteeksi, okei, mä joudun helvettiin. Ja sitten myöhemmin mä sain kuulla, että okei, että se tieto-oppi ei tarkoita tota, että se tarkoittaa sitä, että uskovaisella on aina synnit anteeksi. No okei, miksi se pitää sitten pyytää ne anteeksi? Niin. Ja siihenkin on kuulemma selitys, ja se selitys on sellainen, että sen takia, että me ollaan niin huonoja ihmisiä, että me ei uskota, että ne on anteeksi, niin meidän pitää koko ajan pyytää ne anteeksi. Taas dissataan. Kiva. Me ollaan niin huonoja ihmisiä sen takia. Mä koin hirveätä vastuuta noiden mun omien pelkojen kokemusten, traumaattisten kokemusten takia, että mä en pystynyt opettamaan mun lapsille helvettiä. Mä ressasin sitä, koska mä kuuluin silloin vielä siihen. Mä kuuluin silloin vielä siihen yhteisöön,
Ja se aiheutti mulle hirveän stressin. Ja mä kyselin niinku mä pari vuotta kyselin ihmisiltä, että hei siis miten se helvetti kannattaisi opettaa niille lapsille, kun mä en halua niille tämmöistä pelkoa. Ja onneksi mä en ehtinyt kertoa niille siitä mitään, koska sitten niinku, mulla vaan koko ajan nousi enemmän ja enemmän se ristiriita, että en mä pysty tekemään mun lapsille tämmöistä. Ja sen takia, mitä itse olin niinku kokenut. Ja mun rupesi nouseen monia ristiriitoja esimerkiksi mielenterveyteen liittyen, että se uskonto ja se uskon oppi polkee ihmisen niin esimerkiksi itsemääräämisoikeutta. Se on ihmisoikeuksien kanssa niin kuin, aika pahasti ristiriidassa. Ja se ei niin kuin, pidä kaikkia ihmisiä sen saman arvoisina, vaikka sen voi aina selitellä sen uskon sisältä jollain muulla tavalla. Mutta se, niin kuin, se on tosi eriarvoistava. Ja uskovainen ei, eli lestarilainen, joka uskoo siihen, ei tunnista noita asioita. Se ei tunnista, koska se on aina pesty siihen, ja se on aina pesty ajattelemaan, että tämä oppi on joka tapauksessa oikein. Että vaikka se tuntuisi kuin väärältä, kuin ristiriidalliselta, vaikka sulla tulisi kuin paha omatunto, miksi tätä ja tätä pitää ajatella näin ja näin, niin silti se on ehdottoman totta. Niin sen takia sä pystyt millä tahansa tavalla loogisesti päättelemään, että miksi tämä nyt sitten ei ole sittenkään ihmisarvojen vastasta, tai no miksi mies ja nainen on sittenkin ihan tasa-arvoinen tässä leistolaisuudessa, vaikka sitä ja sitä ja sitä ja sitä. Kyllähän sä voit. Jos sulle sanotaan, että tää on pallo, ja sitten sä vaan sanot, että ja siis tää ei näytä yhtään pallolta. No ei se näytä, kun sä et ole Jumalan kaltainen. Että sä et ymmärrä sitä. Tää ei, ihmisen mieli ei ymmärrä tuommoista asiaa. Siitä, mistä ihmisen ymmärrys loppuu, siitä Jumalan vasta alkaa. Usko pois, se on pallo. Tolleen. Ja monia asioita myös silleen, ne päättelyketjut on usein loogisia jonkun matkaa, mutta se ei ikinä tavoita sitä alku- ja loppupistettä. Ja sitten perustellaan aina silleen siitä, että kun se usko ei ole järjen asia. Ja sitten se oma liha, sielunvihollisen kolmas muoto, on myös järkeä. Se on kaikkea sitä, mitä tulee ihmisestä itsestä. Se on myös sitä järkeilyä, ja järkeily on syntiä. Eli sä et pysty myöskään pohtimaan sitä asiaa tarpeeksi pitkälle. Ja sitten kun mä lopulta aloin pohtiin ja purkaa niitä sieltä matkan varrella, niitä mun omia ristiriitoja, joita mä olin luonut, koska mulle se tieto-oppi on ollut aina se tärkein asia. Mulle se on ollut, tässä painottuu tosi paljon se, että eri tavalla se, riippuen ihmisestä, että mitä kokee uskoksi. Sen uskon sisällä puhutaan henkilökohtaisesta uskosta. Ja se tarkoittaa muun muassa sen uskon ulkopuolelta ajateltuna sitä, että jokainen ihminen vaan mieltää ja jäsentelee asiat eri tavalla. Ja jollekin se kulttuurinen puoli siitä uskosta on sitä uskoa itseään. Eli se sanoo, että mihin te uskotte. No siis me ollaan uskovaisia. Me käydään seuroissa. Me ei meikata ja me ei kuunnella. Me ei osallistuta pahan maailman menoihin. Ja me sillä tunnustetaan sitä meidän uskoa. Ne sanoo noin. Ja sitten ihmiset, jotka on tieto-oppiin enemmän orientoituneita, niin ne pyrkii hahmottamaan, miten se tieto-oppi menee siellä. Esimerkiksi, että usko tulee kuulosta ja kuuleminen Jumalan sanasta. Ja vain yksin uskosta, yksin Kristuksen tähden. Ja sitten noi on tosi ristiriitaisia, koska sanotaan yksin uskosta, yksin Kristuksen tähden. No mihin tätä yhteisöä sitten tarvitaan ja mihin näitä tekoja tarvitaan? Niin sitten siihen on aina uudet selitykset, vaikka silleen, että ei, ne ei ole tekoja, eikä ne ole sääntöjä. Esimerkiksi ehkäisykielto ei ole ehkäisykielto. Se ei ole mikään tämmöinen tekouskonto, vaan se on armoneuvo, eli se on normi, jota sun tulee ja oletetaan noudattavan, joka pyrkii ylläpitämään ja säilyttämään sun henkilökohtaisen uskon. No, miten se ehkäisemättömyys nyt liittyy siihen, että sä uskot siihen yhteisöön? Häh? No ei yhtään mitenkään, mutta sä rupeat uskoon siihen selitykseen, että okei, jos mä alan käyttää ehkäisyä, sit mä en ehkä pysy tässä uskossa. Ja siinä on myös semmoinen logiikka, että niinhän siinä käy, koska kun sä tajuut, että oikeasti näillä kahdella asialla ei ole mitään tekemistä keskenään, niin sä tajuut, että on manipulointia ja sä lähdet pois siitä uskosta. Tuota käytetään sitten perusteluna, noit uskosta lähteviä käytetään perusteluina sen uskon sisäiseen uskomusjärjestelmään ja niiden sisäisen siihen uskon vahvistamiseen. Että no hei, huomasithan sä, sekin alkoi käyttää ehkäisyä. Ja sen jälkeen se luopui sen elävästä uskosta ja sydämen uskosta. Joutuu helvettiin. Tätä käytetään sitten tälleen
Se niin kuin logiikka pyörii näin ympyrää. Okei. Sitten tämmöisiä ristiriitoja tuli kans silloin, kun mä vihdoin pystyin alkaa vähän miettimään sitä asiaa. Tätäkin käytetään perusteluna sen uskon sisällä, että yhteisön sisällä puhutaan, että no se Ruth lähti siitä uskosta sen takia, kun se niin kuin järki vei sen uskon. Että se synti, se järki, se vei sen uskon. Koska sul pyritään kontrolloimaan koko ajan, että sä et vaan ajattelis, koska sittenhän sä tajuut, että se on kuljetusta. Okei, mulla se ajatusprosessi viimeisen 5 vuoden aikana katkesi monta kertaa siihen, että mä ajattelin, että apua, mä menetän mun uskon ja sitten mä joudun helvettiin. Ja sitten kun mä yhden kerran tajusin, että itse asiassa Raamatussa sanotaan, että kyseenalaistakaa kaikki, niin tämä ei voi olla ristiriidassa tämän jutunkaan, vaan, ja onhan niinku uskonpuhdistuksia ollut aina, ja me uskotaan, niinku, uskottiin, tai siis lestaraiset uskoo esimerkiksi Lestadiuksen oppeihin, ja sitä ennen esim. Martti Lutherin oppeihin, joka on ollut uskonpuhdistaja, ja voisin sanoa niin Lestadiuksesta esim. Samoin, jotka on alkanut kritisoimaan sitä olemassa olevaa oppia. Niin eikö silloin se uskon puhdas oppisuus niin sanotusti niin säilyisi kritisoimalla? Ja mä ajattelin, että mun on pakko kritisoida niitä niin kuin, juttuja, mitkä ei mun mielestä ole puhdasoppisia. Ja että muuten nämä kaikki muut voi vaikka niin kuin kävellä helvettiin. Ja sitten mä päätin, että okei, oikeasti jos Jumala on olemassa, niin näin mun vaan on pakko tehdä. Ja mä aloin kritisoimaan ja mä tulin siihen tulokseen, että Jumala ei ole olemassa. Mulla on oikeasti ihan sama, onko Jumala olemassa. Mutta on ristiriitasta ajatella, että yhtä aikaa hyvä ja kaikkivoipainen Jumala voi luoda helvetin, sallia sen, että ihminen lankeaa, antaa sielunvihollisen ryhtyä häntä vastaan, vaikka hän voisi kaikkivoipana estää sen, mikäli se on hyvä. Ja se ei ole yhtä aikaa niin kuin, estänyt ihmisen lankeamista ja niin, vaan se on niin kuin sallinut sen. Eli se ei voi olla, joko se ei ole kaikkivoipa, tai sitten se on paha. Toi ei ole mitenkään mahdollista. Mutta noihin tällaisiin teologisiin ristiriitoihin, joita on kristinuskossa myöskin ja kaikissa uskonnoissa, niin niihin voi aina todeta, että tämä ei ole järjen asia, jolloin sitten ihmiset jatkaa sitä uskomista siihen juttuun. Ja sitten, koska siellä annetaan tarpeeksi myös sitä hyvää, esimerkiksi yhteisöllisyyden tunne. Ihanaa, tai yhteenkuuluvuuden tunne, sut hyväksytään, sitä ihminen haluaa. Niin, siihen on myös tarpeeksi positiivisia syitä kuulua. Ja esimerkiksi harrastuksia, korkeakulttuurin harrastaminen on tosi yleistä. Leistarispiireissä se on tosi jees, mä tykkään edelleen. Sellainen ristiriita tuli kans, että seuroissa sanottiin, että seuroissa on sitten siis niin kuin tapahtumia, leistarilaisten tapahtumia, jossa on joku maallikkosaarnaaja, jota sanotaan puhujaksi, ja ne voi olla pelkästään miehiä. Ja se on seurakunnan niin kuin, muiden puhujien valikoima ja päättämä, mutta sen jälkeen kun se siunataan puhujaksi, niin seurakunnasta voi ilmoittaa, jos jollain on jotain vastaan sanomista, mutta se on aika iso kynnys alkaa sieltä huutelemaan. Se ehkäisyoppi menee näin, että niin kuin lapset on Jumalan lahja ja me otetaan kaikki lapset vastaan. Eli ei käytetä ehkäisyä. Ja sitten jos joku sanotaan, että uskovainen ei halua käyttää ehkäisyä. Sitten jos joku uskovainen sanoo, että kyllä mä ainakin haluan, niin sanotaan, että no toi ei ole niin kuin Jumalan sanan mukaista. Että sun tulee haluta ottaa kaikki lapset vastaan. Eli sun niin kuin päätä manipuloidaan. Että sä et ajattele niin kuin uskovaiset, jos et sä halua. Kyllä sä niin kuin haluat. Tai sit sä et ole niin kuin oikealla tiellä. Eli sut pakotetaan haluamaan. Ja sitten semmoinen ristiriita. Seuraavaksi sanottiin, että me halutaan synnyttää lapsia Jumalan seurakuntaan, että Jumalalla olisi enemmän siellä taivaassa porukkaa. Tuo oli tosi ristiriitaista, koska lestarilaisista puolet lähtee yhteisöstä pois. Eli sen yhteisön, ja puolet vielä niistä lestarilaisistakin on epäuskoisia. Eli siis 75% niistä synnyttävistä lapsista joutuu helvettiin. Niin onko toi nyt sitten niinku loogista, että ne niinku, synnytetään sitten sinne niinku taivaaseen? 25% synnyttää taivaaseen, että jos mulla on 4 lasta, niin 1 pääsee taivaaseen. Jos mulla on 8 lasta, niin 2 ja 6 helvettiin. Niin siinä vaiheessa mulla tuli semmoinen, että ihan sama, onko tämä usko totta vai ei, niin me rupeaa synnyttää yhtään enempää ihmisiä sinne helvettiin. Mulla on lapsena harmittanut tosi paljon se, että mä oon syntynyt sen takia, että mä ajattelin, että mulla on niinku 50-50, että pysyykö mä uskomassa vai en, jouduks mä taivaaseen vai helvettiin. Milloin mä en haluaisi sitä riskiä ollenkaan, milloin mä en eläisi ollenkaan, kun ottaisin se riski, että mä joudun helvettiin. Että ihan hirveetä. Okei. Ja siinä vaiheessa mulla tuli semmoinen olo, että niinku
Et näinhän se Jeesuskin ajatteli, että menee itse sinne helvettiin mieluummin kuin uhraa sen ihmiskunnan. Että tämä ei vaan voi olla sen lestaraisten Jumalan niin vastasta. Ja kaikista eniten mulla, eli noi tollaset laukas mulla sen, että mulla oli pakko pohtia sitä asiaa, noi ihmisoikeuskysymykset ja se, että miten väärin se oli ihmisen oman ajattelun perusteella, joka sitten kumotaan lestadiolaisuudessa silleen, että kun ihmisen ajattelu on vajavaista. Ja tollahan voidaan kajota mihin tahansa. Sulle voidaan sanoa, että sut voidaan manipuloida ja pakottaa tekemään ihan mitä vaan. Ja sitten kun sä sanot, että tää tuntuu tosi väärältä, musta tuntuu, että tää on tosi väärin mun lapsia kohtaan tai mua kohtaan. Ja musta tuntuu, että tää on ihan hirveä väkivaltaa niitä kohtaan. Niin sit jos sulle sanotaan, että no se joudut helvettiin, jos sä teet silleen, koska sä menetät sun uskosta sen seurauksena, kun sä alat ajattelemaan omilla aivoilla. Ja se sun omat aivot on vajavaiset. Nämä ei ole järjen asioita, nämä hengelliset. Niin tolleenhan sulta pystytään kumoa se. Ja tolleen sut pystytään pakottaa tekemään ihan mitä vaan. Ihan mitä vaan.